Siis se oli ihan out of nowhere, kun eikä siinä niinku kauhean tästä deepiä teeksi. Jep. Huono, miten rakkaustarina on mennyt mönkään, sitten yhtäkkiä se vilauttaa toisen katkarapuun webkamerasta. Läppi kädet ilmaan! Toi kitara kuulostaa siltä, että mä olisin tehnyt tommosesta kitarasta joku 50 biittiä. Morjesta, ja se on Osmonautti tässä näin uuden videon parissa. Ja tänään tällä videolla me reagoidaan teidän biiseihin. Kuunnellaan kappaleet ja kerrotaan, mitä niistä ollaan mieltä. Tänään on tällä videolla messissä Joe L ja Aitio. Mikä meininki? Moro. Kiva olla täällä. Hyvä meininki. Tultiin Turenkiin. Vähän kuvailee. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Ei ole mitään biisiä nyt ennakkoa vielä kuultu. Nämä on kaikki aitoja reaktioita. Nyt kuullaan ensi kertaa, mitä sieltä tulee. Mielenkiinnolla odota. Kyllä, kyllä. Aikainen aamu, Raumalta ajoitte tänne uudelle. Kiva, että tulitte tänne. Hauska juttu, mutta pakko sanoa heti tähän alkuun, että äijän biisi oli siinä ensimmäisessä, tai siis niinku tänä vuonna ensimmäisessä tulleessa niinku tämmöisessä reagointivideossa, mitä me tehtiin Mauttomankaan, niin hauska juttu silleen, että niinku aiemmassa videossa me kuunneltiin sun biisiä, että nyt sä oot täällä mukana. Kiva, että biisi pääsi siihen mukaan teidän videoon. Kyllä, todellakin. Ja nyt pääset sitten kertomaan muiden biiseistä tänään fiiliksiä. Mennään kuuntelemaan teidän lähettämiä biisejä. Ja tää ensimmäinen on tällainen kuin Axel Ei ne nää. Koitan tuoda tätä punk-skeneä vähän Suomeen. Kill Bill. Siitä tuli tommonen pieni tommonen flow vähän takerteisiin. Siinä tuli semmonen hassu kohta. Joutui vähän kiirehtiä siinä kohtaa. Tuntuu vähän siltä. Siinä oli Akselin biisi, Ei ne nää. Millaisia fiiliksiä tehdätte teissä? Passataan mikki ensin sinne, kumpi haluaa ensin sanoa. Niin. Mä voin vaikka aloittaa. Joo. Mun mielestä silleen välittyi se kyllä hyvin, niin kuin mitä tuolla on haettu tuolla biisillä. Silleen se oli uskottavan kuulosta. Silleen, silleen hyvä semmoista pienttiäksi uhaamista, silleen semmoista darkkia meininkiä. Ja just tuli mieleen, niin kuin, no mä en tiedä onks mitä funkkii se nyt sit onkaan, mutta just semmonen vähän Suicide Boys Ghost Main, sen tyylistä vibaa. Ja sit vähän myös tosta niin kuin biitistä tuli semmoista Memphis, semmoista vanhaa, joo, joku 36 Mafia, joku tommonen. Siellä on joku semmonen cowbelli, semmonen tin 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 tin. Semmonen joku simppeli jumittava melodia. Mut sit just ehkä jotain, no ton tyylisen musiikkiin tietysti se saa, se miksi ei tarvi olla mikään semmonen ihan kristallin kirkas poppimiksi, mut silti välillä, vaikka toi kajari oli tossa niinku aika lähellä sille oli volumea, niin välillä vähän niinku ei mennyt saa selvää. Vähän olisi semmoista jotain selkeyttä ehkä siihen kaivannut miksi. Et en tiedä, se voisi auttaa tyyliin, tossakin oli koko biisiä ja niinku monta layeria vokaaleita, niin silleen, että choppaisi ne vielä tarkemmin, että ne on kaikki ihan kohdallaan, niin se pysyisi silleen selkeän. Suomenkielisen toteutettun ton tyylinen musiikki, niin mä kyllä ihan aprovesin, ei todellakaan hullumpi. Joo, tismalla sama homma, että mikä mulle jäi kaikista eniten mieleen, niin oli just se biitti, jouho. Se oli semmonen niinku tämmönen biitti. Se jauhoi isosti kyllä. Hyvä biisi. Joo. Mulla on vähän semmonen ongelma tän biisin kanssa, että mun oli tosi vaikea niinku ymmärtää oikeesti mitä sanoa. Mä tiedän niinku, että niinku mood ja vibe on se kuitenkin, mikä on niinku edellä aina niinku mun mielestä musiikissa, että se fiilis pitää olla semmonen hyvä. Tässä oli se, että mä saan niinku ainoastaan muutama sana vaan täältä niinku silleen talteen, että sanoo jotain, että mun säkit sun suussa, sun mimmi kuuntelee mun musaa ja joku, että ennen ne heittas, nykyään pyytää fiittaa. Mun mielestä ne oli ehkä ainoat niinku baarit vähän niinku, mitkä mä niinku ymmärsin. Et niinku... Ei mullakaan ollut siis, jos mä nyt aloin miettiä, niin ei mulla erikseen jäänyt mitään lainia tosta mieleen. Ehkä just noin mitä sanoit. Niin. Mutta nimenomaan mäkin vähän silleen, että mä arvostelen ja kuuntelen musaa just nimenomaan sen niinku vibin takia. Ei siinä varmaan mitään hirveä storytellingia ollut, mutta eipä tuon tyyppiseen biisiin välttämättä tarvittaa. Semmoisia uskottavia uhamis punchlineja ja tommosia niinku jäi mieleen just, että siinä oli. Seuraava biisi on artistilta nimeltä Ferg. Julkaisin tuossa viikko sitten mun uusimman biisin Puhu mulle, jota käy ihmeessä kuuntelee. Puhu mulle on aika uutta melodista räppiä ja kappaleessa on aika hyvät vibat. Fucking clone it.
Mitäs tota, mitä mä saat miksistä? Fergin biisi siin. Hei, tämä nyt taas joku miksikommentti. Kuuntelitko sen? Mä heitän eka viba. Okei. Ja mun mielestä tossa oli, mä saan aika hyvin kopin tosta vibeista niinku. Se oli tommonen kunno wavy, tommonen. Joo. Vähän hilpeen tyylinen, tiiäks. Joo. Tää tommonen, että mä kyllä tiedän niinku mitä tuolla niinku haettiin, ja mun mielestä se osui taas tässäkin aika hyvin siihen. Mm-hmm. Et silleen, ehkä vähän sama kuin edellisessä, siinä ollaan niinku tosi lähellä. Silleen niinku tosi oikeesti hyvin toteutettu biisi, mutta sit jotain ehkä vähän, tiiäks, no tässäkin ehkä vähän silleen vielä niinku tunnetukset oli vähän semmoiset, että oli aika semmoinen robotti se tune. Totta kai mä ymmärrän se, että se ei haittaa niinku mitenkään, että autotune kuuluu siihen musiikin, mutta se oli vähän semmoinen likainen ehkä se tune. Ei ollut niin hyvin tehty. Niin, silleen, niin. Ja voi olla, että se on niinku ihan tarkoituksellakin tehty, että se haluaa nimenomaan tuoda ton niinku autotune niin soundin. Mutta silleen, että mullakin jäi mieleen just nimenomaan se, että tosi vahva, jossain kohdassa, ei mä haittaa autotune tai vahva autotune, mutta se vaan, että tossa, se täytyy toteuttaa kliinisti. Niin, tohon biisiin jossain kohtaa se vaan iski korvaan. Niin kuin, ei, en mä sanoisi, että iski korvaan, mutta silleen, että se nyt jäi mieleen vähän. Niin, niin, silleen, että kyllä tossa oli hyvä flow. Ja niin kuin Ansa sanoi, niin nimenomaan mäkin ymmärrän, mitä siellä, niin kuin, mitä haettiin tuolla biisillä. Ja se vipa. Siinä oli vähän niin kuin tommonen niin kuin, rakkausvibe jollain tavalla. Tai tommonen niin kuin meininki. Mm-hmm. Ja niin kuin sanotukset oli ihan niin kuin, ei ollut mitään ainakaan niin kuin kornei mun mielestä. Silleen niin kuin, että se oli ihan hyviä juttuja. Tää silleen niinku, ja mä tiedän tai mä kuulen, että tää äijä niinku ihan jees laulu näin, mutta se tune oli vähän semmonen, tiiäks, että se pitäisi olla ehkä niinku smoothimpi tai silleen, niin, että äijä voisi tiiäks vähän. Mut yksi toi, jos sä oot cash ready, niin voit laittaa mun raidat. Niin. Toi, mut yksi mikä mun piti sanoa, että mä tykkään, että tuolla on hyvä niinku persoonallisuus siinä lauluäänessä. Kun mun mielestä on tosi tärkeä, että jos tekee sen tyylistä musiikkia, mitä moni muukin tekee, tämmöistä melodista, tämän tyylistä rappia, niin aika moni saattaa niinku tehdä ton tyylistä musaa, mutta mun mielestä siinä vaatii sen, että siinä äänessä on jotain, mikä jää mieleen. Mun mielestä tällä äijällä niinku on jotenkin silleen vähän omalaatuisuutta siinä äänessä, mikä on mun mielestä hyvä. Joo. Ei mitään, ehdottomasti Ferg kannattaa jatkaa painamista. Mun mielestä tossa on kyllä potentiaalia. Joo, kyllä. Kyllä. Thanks. Mennään seuraavan biisin pariin. Ja tää on artistilta nimeltä Jutski, ja se laitto sen biisissä Kultakiviä meille kuunteluun. Tää biisi on uunituore ja droppas tuossa viime perjantaina 14.5. Biisin core-idea on, että meitsillä on Kultakiviä bagis, eli meitsillä on potentiaali tehdä unelmista totta. Tää on jostain tuttu. Tää kitara on ihan jostain tuttu. Siis mä oon kuullut ehkä tää on salaa jostain TikTokista tai jostain niinku, joku ehkä jakanut tän biisin kuin promo-jutun. No, toi kitara kuulostaa siltä, että mä olisin tehnyt tommosesta kitarasta joku 50 biittiä. Niin. Mut siis mä oon kuullut ihan tän kirjaimellisesti saman kitaran kyllä jossain. No. Pist soimaan. Joo. Tehnyt pelkki voittoa ja totunut hävi. Mulla on paljon onnettavaa kulta kivimäkis. Vaatii paljon toistoa ja aika jäänyt vähin. Entänä heitti mua vaivaa, paljon annettavaa, niin on studiolla aina. Ja tää vaatii paljon aikaa, mä tuun panostamaan ja tuon olleni raivaa. Tehnyt pelkki voittoa, ja tottunut hävi. Mulla on paljon korvaa, tota kivimäkis. Siinä oli näköjään itseasiassa biisikin loppunäköjään siihen. Se oli aika lyhyt. Tää oli tämmönen yhden versen biisi just ja alle 2 minuuttia pitkä näköjään. Toi on noita biittejä itseasiassa niinku aika mun tyyli, sille että mä olisin hyvin voinut itse tehdä niinku biisin tuohon biittiin. Sille että tossa, mitä mulle jäi mieleen, niinku hyvä biisi ja sit mitä se jäi mieleen? Jotain pari tunekohtaa, mitkä, en mä tiedä onko se, mitkä vaan mulle, onko se teillä sitä iskiökorvaa, mut pari tunekohtaa, mitkä oli vähän silleen, että olisi voinut olla ehkä vähän parempi. Tai sit vaan jotkut melodiat oli silleen, että ehkä mun aivot olisi halunnut, että ne menee eri tavalla joku melodia. Mm. Mun mielestä ehkä tossa oli vähän silleen, että se verse, se oli jotain, niin kuin siinä olisi pitänyt päättää, että onko se räppiä vai laulua. Joo, toi. Mä oon ihan samaa mieltä, siis toi huukki oli tosi hyvä. Siis huukki oli niinku, mä en niinku muokkaisi siinä niinku mitään. Tai silleen niinku, että mun mielestä se niinku oli todella hyvän kuulonen. Mut verse oli jotenkin vähän silleen, se oli jotain siitä niinku räpi ja laulun väliltä, että se oli niinku vähän niinku räppiä, mihin oli laitettu autotune. Niin se voi olla itse asiassa just mitä meinasin. Niin ja silleen, että kyllähän jotkut pystyy silleen vetää niinku joku Lil Baby tai Future tai joku tommonen. Mut mun mielestä tossa oli vähän se jäi siihen kiikkumaan, että onks tää niinku tarkoitus olla melodista vai ihan räppiä. Et mä olisin valkannut jomman kumman, että joko keksisi ihan laulumelodiat tai sitten ihan puhtaasti räppää sen verse. Jep, se olisi kyllä niinku tuonut nimenomaan sitä balanssia silleen, että se on vähän selkeämpi. Ja nimenomaan se
ero. Hookki oli oikeesti hyvä. Silleen, se oli catchy. Ja niin versi, jos olisi päättynyt ehkä enemmän, että kumpi. Silleen, ehkä se olisi ollut vähän paremmin. Ei mulla hirveästi kyllä huonoa sanottavaa tossa silleen ole. Oli kyllä tosi jees. Tai silleen, joo, ei niinku oikein sanotuksista mä en muista yhtäkään muuta sanaa sieltä biisistä kuin vaan, että tottunut voittaa. En oo tullut häviin. Niin jotain tollasta just. Hyvä aihe, hyvä biisin aihe. Ja hyvä tommonen NS-vertauskuva toi Kultakivi-bäkis, että niin. Sulla on niinku varastusteeksi hyviä juttuja. Joo, just näin. Mut mä en vaan niinku yhtäkään baaria verseestä en muista. Täytyy sanoa, että mäkään kyllä muista. Ei tullut sellaista niinku momenttia, että wow. Tiedätkö, tässä niin. On bars, tiedätkö? Kyllä mä näin tossa vielä silleen, niin kuin, no totta kai aina on kehittymisen varaa, mutta silleen, just ehkä sitä oman soundin löytämistä silleen, että vähän opettelisi enemmän laulamaan ton Gertsi. Sekin oli vähän silleen niin kuin rappi-deliveryllä laulettu. Joo, silleen, just näin, ehkä. Kyllä. Se voisi oikeasti niin kuin, hakea enemmän semmoista ihan laulusoundia siihen ja sitten taas, no verse olisi mun mielestä, kun mä kuuntelin sitä tuossa mietin sitä asiaa, niin mun mielestä se verse olisi voinut ihan rehellisesti niin spittaa vaan räpillä. Se ei olisi toiminut hyvin. Seuraava biisi on artistilta nimeltä Armas, ja se lähti sen Välitinkö oikeasti biisin meille kuunteluun. Se kirjoitti erittäin pitkän tekstin meille. Voitte lukea tuosta näytöstä. Aika tullut käydä läpi tää. Koitan eteen ala nyt en läsyttää. Liian myöhän sanon sen, nyt myönnä sen. Suoma satuttiin, suoma halusin. Onks sytkäri vielä? Tähän mennessä mun on heti pakko sanoa yhden verseen ja hookin kuultua, niin että kyllä tää Mimmi kärrää tosi kovaa. Silleen niinku, mä en sano tätä pahalla, muistakaa se, mutta toi Ukon veto ei oikein itelle iskenyt. Joo. Se oli vähän jotenkin silleen Mutta heti kun toi Mimmi tuli tähän, niin se kuulosti oikeesti niinku silleen, mulla alkoi vähän niinku menee jo tälleen, että niinku, tää on niinku tough. Tää on niinku, kyllä siinä alkoi vähän mallasi alkaa vipattaa. Joo, et kyllä niinku. Mut toi, mä huomasin. Siis, no sano vaan se aika. Niin niin musta tuntui silloin, kun se biisi alkoi. Biitti on hyvä tämmönen R&B, tämmönen chilli biitti. Mut musta jotenkin tuntui, että se nyt sit Armas. Joo, se Armas, niin hänen ääni ei oikein sopinut tähän. Tai sit se, mitä se veti tähän, niin mun mielestä ei niinku sopinut tähän biittiin. Ja sit kun se kertoo, että niinku, tää on The Weeknd-tyylistä, niin mä ootin, että se äijä alkaa vetää Cause I'm working, tiedätkö, niinku tolleen korkealta. Mä ootin jotain niinku sen tyylistä, niin sit kun mä kuulenkin jotain vähän tämmöstä, niin sit mun vähän meni silleen, tiedätkö, moodit, tiedätkö, tiedätkö, mitä niinku peli. Munkin pakko vielä sanoa just, että siinä kun lähti toi biitti soimaan, ei kyllä yhtään odottanut, että sieltä tulee tämmöstä kunnon karskia räppiä sisään. Niin nimenomaan. Siinä vaiheessa mä olin vähän silleen, että jostain tätä niinku koko kun mä en tiennyt, että siinä on mikään fiitti, niin mä olin vähän silleen, että jos tää on niinku kokonaan tätä tää biisi, niin sitten ei kyllä tuu natsaa, mutta sit kyllä se naishuukki, se kuulosti tosi hyvältä. Ja se niinku vähän tasapainotti sitä, mutta kieltämättä jotenkin se räppikohta, niin tietenkin siinä, sit kun mä en fiilistellä niistä soundia, mä kuuntelin enemmän lyriikoita. Niin mäkin. Siinä oli sit ihan hyvää niinku taas silleen tämmöstä, no silleen kun siinä kuvailtiinkin siinä tekstissä, joku vaikea parisuhde ja siihen liittyvä, ihan asiallista tekstiä. Mäkin kuuntelin tosi paljon sanotuksia, siellä tuli tosi just niitä sellaista, että erottiin ja pälä, niin se on vähän sellaista kuitenkin just synkkää meininkiä, niin tämänhetkisen moodiin ei oikein niinku iske. Ja. Ehkä joku päivä, jos mä oon silleen, tässä. Ehkä sit mä voisin niinku jotenkin samaistua siihen, että tai jotain tollaista, mutta... Jep, mutta sekin, että jos olisi semmoinen moodi, että on semmoinen surullinen, haluaa kuunnella tai niin voisin, en sano mitään millään pahalla, mutta ei tää silti olisi se, minkä mä päättäisin laittaa, mutta sille en sano millään pahalla. Tapepin kamerassa näytimme pikkusta katkarapua. Mitä? Mitä sä sanot? Hetkonen. Se heitti, nyt sieltä lähti jotain rankkaa. Toi ei ollut fresh. Näytin mun katkarapua. Pientä. Kyllä. Siinä oli tää biisi. Mikä se mulla ei ekana mieleen kyllä toi pikku. Pikku laini tonne. Siis se oli out of nowhere. Eikä se niinku kauhean tästä deepia, teeks? Jep. Huono, miten rakkaustarina on mennyt mönkään. Sitten yhtäkkiä se vilauttaa toi sen katkarapuun webkamerassa. Niin se, niinku, se viimeistään katkas aasin selän, kamelin selän tossa. Niin, niinku, silleen noin verset tai... ei ollut fresh. Niin. Silleen, et, mun mielestä tää äijä, se niinku... Selvästi niinku se spittaa sillä ihan tunteella tälleen, mutta se ei vaan istunut niinku tähän biittiin. Et
Se on niinku suuri juttu. Toivois pystyä tekemään niinku ihan jotain rappibiisiä, mutta ei, mun mielestä tää tyyli ei vaan ollut se, niinku, ei istunut. Ja kyllähän tommonen korni laani tuolla keskellä jää tosi kovaa mieleen silleen, niinku tekee vähän silleen, niin. Okei, bro, mitä sitten niinku, okei, tiedätkö semmoisen fiiliksen. Mä oli kyllä vähän mauton juttu kyllä silleen, tiedätkö sä, niinku. Niin silleen, kun aluksi mä kuuntelin tota silleen ihan niinku yritin, tiedätkö, eläytyä siihen. Jep. Tunnelma, mutta sit yhtäkkiä tuli tommonen. Sit mä olin silleen, onks tää niinku tosissaan vai onks tää joku läppäbiisi. Kertsi oli ton biisin kruunun jalokivi kyllä omaan korvaan. Oli. Viimeinen biisi tää videolla on artistilta nimeltä Askel ja biisin nimi on Ihan miten vaan. Ja se on kirjoittanut tällä, että Suomen aliarvostetuin jätkä ja paukuttanut ekat setit 2007. Onko fucked up vai onks kovaa verrattuna nykyisiin skirt-vääntöihin? Ai. On tämmönen nyt tultiin kunnon sisään puhe. Puhuttiin vielä ja sisään. Ei tultu pelleille. Nostettiin rima korkealle. Käydään kuuntelemaan Askel ihan miten vaan. Tää biisi on näköjään YouTuben mukaan tullut 2013. Kädet ilman. Läppi kädet ilman. Ainut mistä olla veli katsa sama mieltä oli. Kenkä miten taas, se vitu kenkä hiertää. Joo, mä otan Pekka Polta, miks sen aina lupaa helleen. En tikka tapella, mut aina saa päihin. Mä otan Pekka Polta, miks sen aina. Mitä sanoit? Se sanoi jotain Pekka Pouta, miksi jotain tädädädä, en muista enää. Ja sit se huutaa, vitun homo. Niinku bro, mitä sä selität? En mä kuullut tota. Se sanoi, kuuntele. Siellä on semmonen ad-lippi. Joo, kuuntele. Tiedätsä? Joo, no toi on fresh. Jengi oli studiolla, ja ne oli silleen, että tää on hyvä juttu laittaa biisiin, että sä huudat. Että sä oot silleen Pekka Poudalle, sä disrespektaat sää tiedostaa ja goattia tälleen, että sä huutelet sille tolleen ja muutenkin, että sä käytät ensinnäkin tota sanaa, niinku haukkuman sanaa, niin että sä... Niin. Se ei ole fresh. Se ei ole fresh. Se oli mä. Niin. Kyllä. Joo. Huhhuh. Ei bro. Tää ei oo se. This ain't it, tiiäksä. Antero! Mä kelasin tyhjy, mutta tällä hetkellä mä olen niin vitun kypsynyt. Se sano vitun kypsynyt. Okei. Okay. Jotain vitun kypsynyt. No, noista jutuista päätellen, niin jep, kypsynyt herrasmies. On. Joo, Askeleen biisi, ihan miten vaan, tullut vuonna 2013. Vähän tämmöstä erilaisempaa meininkiä, mitä ainakin nää aiemmat biisit. Mä en voi vaikka aloittaa. No, passataan sinne. Niin. Toi, no mä ensinnäkin kyllä fiilaan niinku boom bapista. Toi oli tommoset kunnon vanhan liiton tieks bisseräppii. Ja silleen, kyllä mä niinku ton meininkinkin, että niissä lyriikoissa on vähän särmää niinku, että se on ollut kyllä niinku just varsinkin muutama vähän vuosia, kun mennään taaksepäin, niin räpis aika paljon se juttu niinku, että on heitetty tieks. No kaikki freestyle battlet ja kaikki tommoset, niin niissähän oikeesti heitetään tieks vähän tommoset dissilainia aika paljon. Ja totta kai ehkä tommoset joku homo-haukkumisjutut, niin ne on nykypäivän silleen, että ei ole ehkä enää niin fresh. Kyllä mun mielestä tossa on ihan hauskaa niinku tommonen, että heitetään tommosia niinku NS-haukkumaläppiä niinku biisin ideaan silleen, että mä ymmärrän, että toi on joskus ollut niinku se yksi vähän niinku räppityyli. Ja silleen, mut ehkä vähän semmonen liian niinku bisse boom bappi fiilis itellä. Mulla on vähän sama silleen, että mä en niitä ihan hirveästi ole koskaan oikeastaan kun on ollut boom bappia, mut kyllä mä niinku ihan, kyllä mä fiilaan silleen. Mutta ei sillä kummemmin. Tässä tossa oli ihan hyvä biitti. Mäkin tiedän, niinku, että kyllä tuolla on omat kuuntelijat tälleen. Mutta jos mitä sanoo. Niin, että se alkoi kuulostaa niinku, minuutin jälkeen vähän liian niinku, samalle ehkä. Et se oli vähän raskasta kuunnella sitten loppujen lopuksi. Mä olin sanoa sitä samaa, että toi niinku, se kuulosti vaan niinku, siltä, niinku, että sen piti esittää, että osaa räppää. Tai sillä, niinku, että se biisi oli sitä koko ajan sitä yhtä ja samaa. Joo, se niinku, pitää kyllä paikkaa. Se on niinku tylsää, koska silleen kyllä niinku huukki, verseet ja näin, niin pitäisi kuulostaa oikeesti erilaiselta. Ja myös niinku olisi kiva, että verseissäkin tulisi välillä vähän niinku eri niinku painotuksia, eri flowta, tommoista juttua. Jep, ja biitissäkin ehkä jotain muutoksia. Niin. Niinku joku sellainen bridge-kohta, missä rummut niinku hetkessä katsotaan jotain. Ne oli koko ajan niinku vaan se sama. Niin. Biittiä ohasi. Pari kertaa mä taisin tunnistaa siitä, että onks tää nyt se kertsi niinku taas. Mun mielestä siinä oli joku ehkä kertsi. Että jotain rakennetta ehkä se biisi olisi kaivannut. Ei oikein itelle uppoa silleen. Mä kyllä kuuntelen boom bappia ja tälleen.
tommoista vähän niinku aitoa räppiä, you know, tälleen, mutta toi ei kyllä iskenut mulle. Tää ei vaan niinku, ei kyllä lähtenyt. Kyllä munkin on pakko sanoa, että ei mennyt kyllä jatkoa. Tossa oli 5 biisiä, mitä kuunneltiin tänään, päästiin puhumaan ja keskustelemaan niistä, kertoo fiiliksiä tällaista. Tähän loppuun voitais käydä sitten tällään, että kerrotaan meidän lempparit näistä sillä yhteen ääneen. Käydään kolmannella meidän lempparit, eli YKK Ferkki. Mitä sanoit? Mä sanoin Ferkki kanssa. Okei. Mun mielestä se oli, siis mä pidin siitä eniten. Mikä oli se Jutski? Jutskilla oli hyvä huu. Kultakivi. Se huukin takia, niin oli pakko. Mulla oli kans se, että joko Ferkki tai Jutski. Mutta Ferkillä kokonaisuus oli parempi. Se on kyllä totta. Niin mä siksi annan Ferkille. Jos joku näistä mä laittaisin mun listoille tai mitä tahansa, niin kyllä se olisi tää Ferkin biisi. Joo. Ja mä sanon vielä sen verran, että mulla ainakin toi Ferkin biisi, jos se olisi niinku miksauksellisesti ihan minne, sit se voittaisi niinku ainakin tän ihan heittämällä. Joo, just näin. Kyllä. Mut silti mä jotenkin pidin sitä vaan parhaan kokonaisuuteen ja siitä välittyi mun mielestä se vibe parhaan. Just näin, kyllä. Mm-hmm. Just näin. Siinä oli meidän tämän päivän biisit ja siitä pääsitte kuulemaan meidän fiilikset. Kiitoksia teille, jos pääsitte tämmöistä videota. Kiitoksia teille, että tämä video on messiin. Kiitos. Itse asiassa tuossa viime perjantainahan äijät julkaistiin uusi biisi. Haluatko kertoa siitä muutamia sanoja? Puhutaan sitten taulun kohdassa. Joo, eli me tehtiin näiden molempien äijän kanssa myös aallonkuohut. Kannattaa käydä tsiigaamassa ne. Ei mitään, hei, kiitos teille. Nähdään taas ensi videon parissa. Ja se on moro. Saamme tehdä näin. Tässä.